Tervetuloa Sipan jätken päälle. Tällä kertaa olisi tämmöistä mittaristoihmettelyä vähän enemmissä määrin, niin ajattelin, että tekisi vaikka näistä videoista, jos jotakin kiinnostaa. Eli tuossa on pari juttua. Ensinnäkin tässä on meikäläisen E30 mittaristo, mikä on tämmöinen Maustekin, Saksassa modaama. Eli niin kuin huomattu, tässä on 300 tuo nopeusmittari, sitten kiekkamittari 8 tonniin ja öljylämpömittari tuolla alhaalla. Ja ennen kuin kukaan rupeaa irvailemaan, niin tässä minun 30 on kyllä kyvykkyyttä käyttää koko tämä mittariston skaala hyväksi, että ne on ihan tarkoituksella tuolla eikä vaan sen takia, että koska voin. Mutta tässä niin näette tämmönen ongelma, mikä on kehittänyt tuossa vuosien varrella. Eli nämä mistä lie paperille tulostettu tai en tiedä mitenkään on tehty nämä taustat, niin aurinko on polttanut tuon mustan ihan tommoseksi, mikä lie kulta, keltainen, tosi yököttävän näköiseksi. Tuossa päällä on tuo Petrin mittaristo, minkä näette aikamoisen eroon tähän meikäisen mittaristoon. Niin mä oon ihan täysin kyllästynyt katselemaan tämän mittaristoa tämän näköisenä. Mä sitä Maustekilta kyselin uusia taustoja tähän näin. Niitä ei en saanut mitään vastausta sieltä. Sitten on koittanut metää sitä muutamasta paikkaa uusia taustoja tähän mittaristoon, mutta yleensä on ollut niin kalliita, että en ole raskinut, että ajattelin, että kyllä mä siedän nämä mittariston taustat, kun olisi pitää 200 maksaa uusista taustoista. Mutta sitten onneksi löytyi tänne puolueellinen kaveri, mikä suostui mulle tekemään tämmöiset justiinsa samanlaiset mittariston taustat näköjään. Niin. Nämä pitäisi olla just samanlaiset mittarin taustat, mitä tässä on. Mutta nämä on tehty huomattavasti laadukkaammin, mitä nämä Maustekin omat on. Niin semmoinen homma ensin, että vaihdetaan nämä tuonne paikalleen. Sitten tässä on semmoinen ongelma ollut, että mä minusta näyttää 15 liikaa tämä nopeusmittari, mikä on aina ärsyttänyt mua. Niin koitetaan se saada näyttämään oikeata lukemaa. Ja sitten tämä Petrin mittaristo on sen takia, että tässä oli Petrilläkin 240 tuo suurin lukema, mikä sillä tässä on. Normi E3 mittaristo, mutta se, että Petrilläkin on sävehkä sen kulkupuolta, että se ei ole varttimaalilla vettää tämä mittaristo yli tänne 240. Saatikka sitten nopeusajasta sun muuta. Niin Pettikin halusi tähän uuden tämmöisen mittarisen taustan, missä on paljon pitemmälle tuo nopeusmittari menee. Mä sen jo vähän tässä etuulian kerkesin vaihtaa sinne ja sitten vasta tuli mieleen, että tästä voisi tehdä videonkin. Mutta puretaan tämä minun mittarista, niin nähdään se prosessi, miten se vaihtuu sieltä. Ja sitten toki jos tämmöinen pelkkä tausta, se pelkkä taustahan ei paljon auta tässä. Tästähän tulee tänne Amis 5000-sarja nopeuden kaksinkertaisesti, kun vaihdetaan pelkkä tausta. Ja jos olet nopea ja tilaat nyt, saat tämän ainutlaatuisen huippunopeuden nostajan, joka nostaa sinun autosi huippunopeuden vähintään kaksinkertaisesti. Katsokaa ja ihmetelkää. Tilaa heti! Meidän pitää tämänkin mittarikalibroja näyttämään kohdalleen. Ja sekin on oikeastaan ehkä helpommin mennä se selittäminen, kun puretaan tämä ja mä näytän, miltä tuo näyttää sisältä. Niin tehdäänpä sillä lailla, että puretaan tämä meikäläisen mittaristo, vaihdetaan nuo taustat ja katsotaan sitten mittariston kalibrointia sen jälkeen. Niin joo, ja lisäksi mulla on sitten tämmönen, mä en tiedä onko tuo tarkennettuna, mutta tämmönen Gauge S vielä pistettävänä tuohon meikäläisen E36 mittaristoon, niin kunhan saa nuo 30 mittarista tehtyä, niin käydäänpä tähän käsiksi sitten sen jälkeen. Niin näette sitten mikä homma tässä näin. Nonni, sepä ei vaatinut oikeastaan hirviästi. Nyt mun pitäisi sitten ruveta näitä viisareita tähän vaihtamaan. Ei viisareita, kun näitä taustoja vaihtamaan. Ja niin tosiaan vielä noihin sanoin, niin tämä öljylämpömittari on vähän tämmöinen, tämä viisari jää tänne ja aina johonkin asentoon vaan, mutta tämä tausta mennyt tällä ruttuun, niin se painaa se ei pelaa. Että itse tässä mittarissa varmasti tuskin on mitään vikkaa. Mutta tässä on näitä neuloja ensinnäkin nostettua tuosta ylös. Okei, eli tämä ei ole oikein missään kiinnitty. Joo. Mä näen, että ne on jollakin pahville printattuja nämä, niin ilman Tämä ei oikein kestänyt.
No, kokonaan lähtenyt laminoinnista irti. Mä uudet taustat on tällä oikein kunnolla laminoitu tämmöiselle muoville eikä millekään pahaville. Ja mä en tiedä näkyykö, ne on tosi hyvänlaatuisen tuntuisia nämä näin. Niin. Ja tässä näköjään. Oho. Tämäkin tuossa on vissiin vähän tehty eri lailla tässä mittaristosta mitä tuossa, koska alun perin, koska tuo reikä on pikkusen eri kohdassa, mutta porataan vaan varovasti siihen uusi reikä. Muutenhan tämä passaa hienosti. Joo, olipa vähän tympiesti pikkusen väliä tämä viisari tuohon kolloon, niin sen verran herkkä nyt on se nyt on kohdallaan, mutta sen verran herkältä vaikuttaa, että mä taian nyt aavistuksen pyssäyttää tämän homman, se liiman kuivua ja kun se liiman kuivunut, niin sitten mä jatkan tätä eteenpäin, kun en yhtään luota tuo viisaripyssy nyt paikallaan tuossa, kun mä en värkkää, niin antaa sen kuivaa ja jatketaan sitten. No niin, en tiedä teistä, mutta minusta tästä tuli ainakin nyt ihan törkeä hyvän näköinen, että tämä on niinku just sen näköinen, niin kuin tämä pitäisikin olla nytten. Sitten seuraavaksi pitäisi kalibroida tämä nopeusmittari näyttämään oikein. Tässä periaatteessa maastokomittarissahan se pitäisi olla ja kalibroitu ok, mutta se heitti tämä mittari sen 15 about sitä luokkaa. Mä haluan saada näyttämään sen vähän lähemmäksi. Nämä ei hirveän tarkkoja muutenkin, nämä jos kalibroitu yhden lukeman kohdalle, niin sitten heittää toisen päässä sitten siellä. Mutta
Kumminkin tuo 80-100 on niin se, missä yleensä tarvii sitä tarkkuutta eniten, että pysyy nopeasti ja muuta, niin koitetaan se kalibroida kohdalleen. Ja kalibrointia varten meillä on sinne potikka täällä sisässä, ainakin näissä motometreissä, niin mä voisin näyttää, mistä se löytyy. Eli pitää ensinnäkin avata tämä mittaristo. Tai mittaristohan nyt auki, mutta ottaa tämä nopeusmittari täältä irti. Noniin. Ja sitten kun on ruuvit auki, niin tämä lähtee ihan vaan tästä tällainen varovasti vetämällä. Näin. No niin, ja täältä kyllä löytyy tämmönen potikka, mitä säätämään voi vaikuttaa tähän mittarin näkymään. Tässähän tosiaan sitä säädettyä kohdalla, että tällä nyt saadaan aikaiseksi se, että kun on tämä skaalakin muutettu uusiksi, niin se ei ole se Amis 5000-sarja nopeuden kaksinkertaisesti, vaan saa näyttämään suurin piirtein oikeaa, niin se niin tapahtuu tätä pyörittelyä. Toki se, että mehän nyt tietää yhtään, että missä asennossa tämä nyt pitää olla, niin sitä varten tämä mittaristo pitää kasata ja pitää muistakin olla se eessä oleva se SI-pidelykin paikallaan, että se toimii. Käytännössä mittarissa pitää olla kasassa, että tätä voi pyöritellä ja saada näkymään. Sitä varten kannattaa tuohon koteloon porata reikä, sillä että saat ulkopuolelta potikkaa säädettä, kun mittaristo on kasassa. Eli tässä esimerkiksi tuo reikä löytyy tuolta noin. Ja mä oon tuo saman reijän tehnyt tuohon Petrin mittaristoon. Nyt tuo Petrin mittaristo on kasassa ja sitten siinä on nuo johot ja kaikki paikalleen, niin säätäpä siitä se näkymä ensimmäisenä kohdalleen. Ja tehdään sitten tästä sen jälkeen. No niin, tässä on tosiaan tuo Petrin mittaristo. Tuolla näkyy tuo reikä, minkä mä porasin vähän säätämistä varten. Sitten on nyt vähän iso, mutta se ei haittaa. Ja sitten, että mä saadaan säädettyä, niin mä tosiaan voisi tehdä autossa, että yritysmiehillä pyörittelemään ja ajaa ja katsoo kepsistä. Mutta sitten kun mulla on näitä vehkeitä, niin mä etin tässä pöydällä. Mulla on tämä keltaiset johot täällä, niin nämä on 12 volttia tulee. Sitten on musta, tämä on vähän niin kuin päämaa täällä. Ja sitten toinen maa. Eiku hetkinen, tämä on vissiin jompikumpi päämaa. Kumminkin nämä pitäisi olla samassa maassa kytketty kummatkin. Ja sitten tämä ruskia täällä, niin tämä on tämä varsinainen nopeussignaali. Ja sitten näissä on se nopeussignaali, mikä tulee, niin se on semmoinen, se perässä on käytössä read-kytkin, mikä vaan siellä on toinen johto tulee tänne maahan, olikohan se tämä näin, ja toinen on tämä näin, ja siellä vaan se kytki, mikä se kun on, se sakara ei ole kohdallaan, niin se on yhdessä, ja silloin kun sakara on kohdallaan, niin se aukeaa, eli semmoinen tämmöinen metalliliuska, mikä vaan napsuttelee yhteen, eli pitää saada semmoinen signaali, mikä vaan niin sulkee ja aukaisee tuon näiden johtojen välisen yhteyden. Sitä varten mulla on ihan perus joku randomi fetti tällä kytkettynä kiinni. Tänne tulee näistä pikkuhaukoileukojen kautta signaaligeneraattorin signaali. Sitten mulla tulee tuo 200 volttia ja signaali tulee tuo keskinastasta. Tämmönen järjestely nyt mulla on. Mä syötän sitten tuolla signaaligeneraattorilla signaalia tälle fetille. Sitä nyt pystyy vaikka Arduinollakin ajamaan, mutta mulla on tuonne vehe tuossa valmiina, niin se on helppo tehdä. Syötään tähän virtaa ja koitetaan säätää tuo. Mulla on ylhäällä tosiaan ne, millä signaali taas tulla oikean nopeassa, säädetään se kohdalleen sitten sieltä. No niin, tämä pitäisi olla nyt muistaakseni, tässä on tarkkaan minun autossa 87 kilometriä tunnissa tämä 125 Hz. Eli siis käytännössä mä katsoin omassa autossa kepsistä. Ajoin 100 mittarin mukaan omassa autossa, katsoin kepsissä mitä se näytti. Se oli 87, mittari näyttää 100 ja sitten mä nyt pyörittelin tähän tämä 125 Hz oli se lukema, millä tuo mittari näyttää mulla 100, niin se pitäisi säätää käytännössä, kun se oli 87, se saa näyttää pikkusen yli se nopeusmittari, niin pitää säätää vaikka 90 tällä, niin sitten meillä on tuo mittaristo sopivasti säädettynä siinä vaiheessa. No niin, siinäpä se näyttää. Se näyttää sen Petrille näyttävän 120. Toki nyt on tuo mittarin taas vaihtu tuohon 300 näyttämään. Mutta jos katsotaan tätä näin, niin se olisi varmaan tuolla 95 sitä luokkaa tuo näkymättä. Liikaa se näyttää tämä vakiomittarikin verrattuna oikeaan ajonopeuteen. Mutta täältä jos mä pyörittelen tätä hertsimäärää vaikka pienemmäksi, niin meillä tuo nopeusmittari tippuu ja täältä se sitten nousee tähän malliin. Sä voi tällä ajaa tätä mittaristoa tämmöisellä
signaalikeneeltä yksinkertaisesti. Mutta tässäkin näköjään vähän hassu, että riippuen mistä suunnasta tuu, niin tuo näköjään ei pallaa sammaan tuo mittari, mutta se on vanha paska. Niin sille ei voi mitään. Mutta no, nyt koetaan säätää se siihen millään 90 näyttämään tuo mittaristo. Eli otetaan tuo potiikka ja pyöräytetään sitä, no nyt lähtee väärään suuntaan. Täpä alaspäin. Ja se pysähtyy tuossa taas. Teen loppuu tämä säätavaraa kesken. Ehkä meidän avataan ja katsoo, onko jotakin muuta tehty, koska näköjään tässä ei riitä tämä potikas tämä säätövara, että se olisi oikein kohdalleen tämän näin, niin aukaistaanpa tämä ja verrataanko ne vasta jokin komponenttioille lisäksi näistä maustekin, että saa tuo säätövaran riittämään tuossa mittaristossa. No niin, minäpä vertailin tämän ja tämä maustekin tekemään mittariston välillä eroja ja en hoksannut oikeasti mitään eroa, että en löytänyt, en tästä, mikä täällä on tämä systeemi, enkä tuolta SI-levyltäkään en löytänyt ollenkaan eroa komponentissa. Ei minusta ollut, no perkele se kaatu, ei se mitään. En löytänyt eroa, että mitä olisi tässä muutettu tässä maustekin versiossa ja tässä omassa. Ja kai näissä on sitten vaan yksilöllisiä eroja, kuinka paljon tämä skaala on säittävissä tässä. En tiedä, tai sitten näitäkin tehnyt mitä mä en hoksaa. No, joka tapauksessa näyttää, että täällä on tässä potikassa on vaan nämä 2 nappaa tällä yhdessä ja ne menee tämän yhden vastuksen kautta tänne piirille. Eli käytännössä tämä potikan arvo lisätään vaan tuohon vastuksen arvoon tuossa. Tämä näytti olevan pienimmillään silloin, kun tämä potikka on käännetty pienimmilleen. Eli käytännössä on pelkästään tämä vastuksen arvo, mikä se silloin määrää. Ja tämä vastusnäköily on 28 kiloa, niin mä pistin vaan 20 kiloa vastusta peräkkäin tämän tilalle. Periaatteessa tämä potikka onko pienimmillään, niin silloin pitäisi tämä lukemalla täällä kanssa pienimmillään. Niin katsotaan saataisiko me sillä säittää nyt tuo paremmin kohdalleen. Nämä on aika epätarkka, että ei nyt viimeisen päälle kohdalla saa mitenkään, mutta jos suurin piirtein saisi kohdalleen näyttämään tuon näkymän. No niin, en tiedä kuinka hyvä tuo kuvaa, mutta nyt on tosiaan se 125 Hz, eli se mikä Kepsin mukaan näytti munautus ainakin 87 kilometriä tunnissa. No niin, sehän laski aika reilustikin. Ainakin tätä eestä katsottuna olisiko 65 mitä se näyttää. Niin säitänpä se nyt vaikka tonne 90. Vaikka tuohon noin. No niin, nyt mulla on sitten täällä Excel-piirrettynä, mitä mä saan periaatteessa sen tuon mun mittaan perusteella laskettua tämmöisen lineaarisen käppyrän tuosta. Ja tuossa nyt nopeusarvoa ja hertsiarvoja, niin se pitäisi periaatteessa, kun pistän tuon hertsiarvon näyttää 300 ja 200 ja 110. Niin mä koitan näitä perusteella oikein semmoisen asetuksen, millä niin nämä olisi kaikki suurin piirtein niin kohdallaan. Tai ainakin tärkeimmillä tämä joulu on suurin piirtein kohdallaan. Että siinä tulee heittoa nyt jompaa kumpaa sun tapauksessa. Tää on vanha tää mittaristo, mutta katsotaan, jos saataisiin säittää suurin piirtein kohdalleen tuo. Eli pistetään ensimmäisenä vaikka 120. No, se näyttää jonkun verran päälle. Pistetäänpä 200. Se näyttää vaijaksi, eli niin kuin näyttää, tämä on aika lailla tämmönen epälineaarinen tää mittarista. No pistäpä tuo 300 sinne. Joo, se menee jo tappiin siellä No pistetään se 200 takaisin siihen. Se on vähän vaijaana. Tää oikeastaan pistetään 120. Joo, jos me pistetään pikkusen pienemmälle sitä. Vaikka 120 kohdalla ja nyt se pitäisi olla se 87. Se on pikkusen päälle, se ei haittaa. Sitten tässä on 40. No se on aika hyvin. Katsotaanpa nyt toisilta, kun tämä suuntakin vaikuttaa miten se peli. Siinä on 40. Siinä on 80. No se on aika hyvin. Sitten otetaan se 120. Joo, se on vähän vaijaana. Sitten 200. Se jää jostain syystä aika paljonkin vaijaaksi, mutta sitten jos mä pistän sen 300 sinne.
niin se on taas kohdalla. Eli tuossa 200 kohdalla on tommonen kohta, missä se ei ole oikein kohdallaan tuo, mutta se, että muutenhan tuo on aika hyvin ok, että mä taidan jättää se oikeastaan tuohon noin nyt. Eiköhän se ole siinä. No niin, nyt kun tuo Petri mittaristo on kunnossa, niin laitetaan vielä tämä meikäläisen takaisin läjään. No niin, säädetään vielä tästä se mittarivirhe pois. Joo, kyllä mä uskon, että se on nyt siinä, että eiköhän meillä tällä pärjätä tässä näin. Mutta joo, minusta ainakin sitä tuli ihan pirun komian näköinen nyt, että 100 kertaa parempi mitä oli aikaisemmin, niin eiköhän me nyt sitten siirrytä seuraavaan mittaristohommaan, mikä mulla oli tässä jonossa. Niin joo, tämä piti vielä totta kai katsoa, että mitä mä näyttää pimiessä, koska aikaisemmin vanhalla taustalla tästä ei ole mitään selvää pimiessä, että numerot ei erottanut ollenkaan, vaan nythän nuo numerot erottuu pimiessä valojen perusteella aivan kristallin kirkkaasti, niin tuli kyllä tosi hyvää tästä mittaristosta nyt. No niin, sitten seuraava mittaristohomma, eli tässä on pari tätä E36 mittarista, mitä mä oon haalinnut. Jos ette tiedä, niin mulla on myös E36, mitä ei vaan hirveästi tässä kanavalla on rapattu, mutta semmonen multa löytyy, se on vähän elänyt hiljaista eloa siellä pressualla nyt. Siinä mulla tällä hetkellä on on, no ei orkismittaristo, mutta orkikselainen mittaristo, jonka mä sitten joskus, koska Pasi 20V näki Fast and Furiousissa ja semmosia hienoja sinisiä, valkoisia plasmataustoja oli saatavilla, niin laitoin semmoset tosi hienot plasma-siniset taustat siihen vehkeeseen. Mä en enää yhtään tykkää niitä taustoista. Mä muistaakseni aika tiukkaan liimannut siihen paikalle, että mä en usko, että se on enää käyttökelpoinen se mittaristo, jos mä näytän poisa. Niin mä oon nyt vähän niinku, tämä maku on saattanut ehkä enemmän tämmöisen orkissuuntaan muuttua mulla, niin mä oon havannut pari tästä mittaristoa. Tämä toinen on joku, en tiedä mistä tämä on. Mutta tämä toinen on huomattavasti parempi, koska tämä on vuodelta 2007. Ja tässä on vissiin joku tyyliin 50 ja 60 mittaristo. Tämä on aika tuore mittaristo. Niin varmaan tätä me nyt tässä näin käytetään. Ja tuossa on tämmöinen pikku naarmu. Toivottavasti saa kiilottamalla piiloon. Muuten tämä on ihan priima tämä mittaristo. Tosiaan uusi muuta. Että uskon, että tämä pelaa pitkä aikaa. Mutta se, että tämä tosiaan tulee sitten tuon vaparimoottorin kanssa käyttöön. Tähän voitaisiin vaihtaa tätä mittarin tausta ja niin kuin tehtiin tuo 30 mittarista, mutta mä en usko, että se tuolla 3 kampurilla pystyy yli 7 tonnia kiertämään ja vaparimoottori, niin riittää varmaan nuo nopeuskaalat sun muuta, että ei sen puolen tähän muokata, mutta se ei tule millään vakiomoottoriksi enää, se tulee sitten speedrunilla, ellei sitten joku tyyli jotakin Max Equa mulle lahjata käyttöön, en minä rupien maksamaan mistä ainakaan mitään, mutta silloin tämä kulutusmittari täällä jää aika lailla turhaksi. Toki mä kyllä sen speedrunilla saisin pelaamaan. Mullahan tuossa mun E39 sillä kanpohjaisella mittaristolla pelaakin suoraan speedrunan kanssa. Ja tähän voisi pistää Bolt on semmosen M52TU-koneisen tai M54-koneisen Z3 mittaristo, mikä on samannäköinen, mutta se toimii taas sitten Canvailella, joka toimii MS42 ja MS43 kanssa. Niin sillä mä saisin sen suoraan pelaamaan tätä kulutusmittaria. Mutta me voidaan tehdä vähän sellainen erilainenkin ratkaisu tälle, kun ottaa pelkästään kulutusmittari, ottaa oikeasti käyttöön tämä aukko, mitä täällä on. Ja sitä varten mulla on tämmönen Gauge.S täällä näin. No mä ei varmaan hirveästi kerro kellekään mitään. Mutta se perustuu tähän tämmöiseen Logger.S, eli mulla on näköjään väärinpäinkin tämä näköjään tässä. Tämähän on tämmöinen, että tämä kytkeytyy tuohon näissä Vemareissa ja monessa muussakin merkissä olevaan K-linjaan. Ja täällä on myös Canvailla. Ja tällä pystyy jos vaan kirjoittaa sopivan sellainen määritysfailin, tällä pystyy lokkaamaan mitä moottoriohjauksessa tai periaatteessa missä vaan boksissa tapahtuu. Ja sen lisäksi, että se näyttää tässä näytöllä mitä, niin sitä alentaa muistikortille. Ja tällä voi sitten vaikka Megaglow-viefferillä sun muulla katella. Ja tämä muistikortti ei tarvittaessa välttämättä kaivella pihalle, koska tästä saa myös Wi-Fillä kiinni ja luettua niitä lokeja sun muuta. Niin tämä on tosi näppärä tänne lokkaustyökalu, mikä OPD-porttiin tulee. Toki sitten jos on vanhempi pyöräportilla, niin tällainen adapteri, mutta muutenkin tämä nyt pelaa tämmöisellä piuhan päässä, että tämä on järkevää käyttää.
Mutta tämä tosiaan K-linjan ja Canvalan kautta pystyy lokkaamaan tosi paljon kaikkia, koska ne on niinku yleisimmät, mitä yleensä on käytössä moottoristen lokkaukseen. Myös KVP, mikä on jossakin 2000-luvun vaihteen Pemarissa paljon käytössä standardi, niin sekin tätä löytyy. Toki se vähän taas sitä, miten saa määrityksiä kirjoitettua, että mitä pystyy tällä lukemaan. Mutta tämmönen kapistus. Tämä on oikeasti tosi näppärä, ihan hintansa arvoinen, jos vähänkään pelaa näiden vehkeiden kanssa. Mutta tämä Gauge S on vähän niinku sellainen karsittu versio siitä. Eli täällä on tämä perus ESP32 prossupiiri, miksi tätä systemosippi, miksi tätä nyt haluaa sanoakaan, ja muistikorttilukijat ja kanväylää ja K-linjaa varten olevat nämä interfaceit ja näyttö, ja siinäpä se nyt alkaa ollakin. Tässä versiossa tämä 12 voltin virtalähe on tällä erikseen, tai täällä on uudempi versio olemassa jo, missä tämä on täällä kortilla mukana, mutta tämä on hyvin niin karsittu versio tuosta Locker S:stä, mutta tämä tarkoittaa, että tämä jos vaikka kytkee vakioekkuun siihen MS41, tai mitä nyt jos vaikka MS42, MS43 niissä tuplamanuspappeissa, niin saa periaatteessa, mitä vaan se eku lähettää sieltä, niin saat tähän näytölle näkymään tälle alueelle. Tai sitten jos on vaikka aftermarketin erkuun, niin periaatteessa kanväylällä pystyy sitten lukemaan sieltä dataa tähän näytölle. Ja tähän sitten, jos vaikka tämä nyt on kulutusmittari, niin tähän sitten saa kulutuslukematkin sun muuta, mutta sitten jos on vaikka aftermarketin ekua, niin saat öljylämmöt sun muuta heilistä sinne näköiselle paljon tärkeämpää. Ja sitten tätä pystyy myös konfaamaan samalla lailla Wifin kautta. Tämä myös, koska tässä on SD-korttipaikka, tämä myös lokkaa tänne, eli tämä on tämmöinen SD-lokkeri sisäänrakennetta näyttöön. Ja tätä ei tarvitse päästä tosiaan tätä SD-korttia tätä lukemaan, tai siis irrottamaan, koska se voi sen Wifin kautta lukia ihan suoraan sieltä. Tosi näppärä. Sitten pystyy periaatteessa vaikka tämä napin kautta pistää vaihtamaan toimintoja tai sitten vilikuviiksen tai mistä nyt haluaakaan. Mä pistän tämä Gauge S:n kehittäjän oma video, missä se näyttää paljon paremmin tämän ominaisuuksia sun muuta. Mutta läntetään tämä tänne mittariston sisälle nyt ja kokeillaan pikkusen mitä tätä tellaa. Se autohan nyt ei olekaan pitkä aika minun tahti ajossa, mutta katsotaan pikkusen miten tämä pelaa tämä. Mutta hylätäänpä tämä tosiaan mittarista ja aukaistaan tämä ja juotetaan ei oikeastaan johot juotetaan, muutenhan tämä on vissiin kun klikkaa paikalleen vaan. Hop! Huvit kaikki. No niin, eli tämä alkuperäinen kulutusmittari pitäisi lähteä ihan vaan tuosta pois. Vähän niin kuin näin. Ja tämä Gauge.S menee tuohon vaan kun tökätään. Mutta tämä näyttö. Tämä on sellainen kellertävä, pikkusen oranssi ehkä. Mutta nämä alunperinhan tämä on oikein syvän oranssi se valo tässä mittaristossa. Niin tähän kannattaa pistää sinne punainen kalvo päälle, niin silloin tämä on niinku hyvin lähelle sen alkuperäisen tämä LCD ja muuta värin näköinen. Eli pitää ottaa tämä kalvo tästä pois ja pistää varovasti punainen kalvo päälle, koska tämä on tosi heiveröinen tämä näyttö tässä. Tätä varten mulla on tämmöistä jotenkin tummennuskalavoa täällä valojen tämmöistä. Tämä ei nyt tummennuskalvoa, mutta onko punaastuskalvoa, mitä tämä on, niin kokeillaan tästä leikata palanen tuohon päälle. No niin, se ei varmaan vaatinut kuin varmaan 3 eri yritystä, että sai siedettävän näköisen, mutta ei se vieläkään ole täydellinen. Katsotaan miltä se näyttää paikallaan tuolla. No niin, siellä se on. Tehdäänpä. En tiedä. Mä ehkä haluan vielä kerran koittaa pistää paremmin tuon kanavan, mutta olkoon nyt sillä lailla. Katsotaan, että mä ainakaan rikkonuista, niin pistetään virtaa päälle, mitä se sanoo. No niin, sieltä se heräs henki.
No niin, siinä on heti enemmän eli nyt siinä periaatteessa näkyy se kulutusmittariarvo, mitä aikaisemmin, ja sitten näkyy myös tämmöinen pitkäaikainen kulutusmäärä, mitä E30 on ainakin saatavilla vaan silloin, kun on ajotietokone. Mutta johotetaanpa nyt jo johot paikalleen, sitten me voidaan konfata tämän kunnolla pelaamaan ja mennäänpä sillä eteenpäin. Nytpä se olisi aika pistää nuo johot tuohon paikalleen, tai oikeastaan ne ei pistetä paikalle, ne tinataan tuonne sisälle. Joo, sitä varten esimerkiksi tuolla meidän Discord-kanavalla, minne oikeastaan kannattaa liittyä, jos kiinnostaa nämä MS41, 2, 3 ja muutama pemaarettella, että tuolla on aika hyvä keskustelu ja saa apua sun muuta, niin kannattaa liittyä Discord-kanavalle, niin siellä on vähän tietoa, miten kytketään. Ja itse asiassa taisi olla tuolla GitHubissakin, missähän se oli kuvaa siitä. Tuossa on tuo kuva, missä näkyy mitä kytketään mihinkin. Tinataanpa noiden mukaan nuo johot tuohon paikalleen. Ja sitten tää ei taisikin olla valmis asennettavaksi. Eli nuo pitäisi yrittää avaa tuohon. Tämä napinjohto menee sitten tänne tuohon tripin napille. Tämä voisi vettää tuonne ulos, jos haluaa jollakin muullakin tekemään, mutta mä pistän tuohon tripin nappiin käyttöön. Eli joo, ja tässä levyversiossa tarvii vielä tämmösen 1 kiloohmin vastuksen tähän K-linjan ja 12 voltin välille, vaan muistaakseni uudemmissa versiossa se on mukana, niin ei tarvitse siitä mukana. Se on mukana siinä itse lokkerässä levyllä. Mutta mulla on joku tämmönen vanhempi kehitysversio, niin siinä ei oo vielä. No niin, ja sillä kaikkea olitte poissa tästä näin, niin mä tein vielä semmoisen lisäyksen, eli lisäsin tänne kanväylää vähän varten johot. Eli sen lisäksi mä pystyn lukemaan sitä K-linjaa noita vakioekuilta. Tänne saa myös kanväylää pitkin tavaraa, periaatteessa mikä vaan aftermarket-eku, mikä tukee kanväylää, niin se saa sitä kautta dataa tälle näytölle näkymään. Niin mä todennäköisesti jollain muulla kuin vakioekulla tätä omaa autoa tulen käyttämään, niin sitä varten mä vedän myös kanväylän. Tähän voi vettää pihalle kans, mutta uudemmissa Z3 ja näissä, missä on MS42 eli M52 TU tai M54, niissä on samanlainen kanväyläinen mittarista mitä vaikka E3 ja E46, vaikka se näyttää samalta. Niin sitä varten myös näissä on niissä olemassa pari tässä versiossa tyhjää olevaa liittimen pinniä. Ne on kanväylää varten, niin mä tinaan tämän nyt siihen. Eli mulla on täällä, mistä tämä nyt olikaan, jostakin VD:ssä tulostettu ote. Elikkä täällä on X16 on 26-pinninen valkoinen ja siinä pinnit 6 on kan H ja 7 on kan L. Tässä näkyy tämä 36 normaali, eli ne ei ole ollenkaan kytketty, mutta siinä on kan H ja kan L, eli mä sanon vakiopiuhoja pitkin kanvailla sinne, niin sitten vielä siihen tinata kiinni. Ja se on vähän tympiä, kun on tänne pinnoite pitää rapata esille vaan. Mikä mä sitä löydetään. Pinnoite rapata pois tästä ensin. Se pois siinä. Se pitää vielä saada läjään sitä jotenkin laitettua. Oi ei, tuo meni välistä, jospa se ei haittaa. Eihän nyt tämän tästä taiteella läjään. Sitten laittaa kaikki menee ok. No niin, se voi olla jäässä. Se Sorekki sanoi siinä videolla, että siellä on hyvin tilaa ja saa mahtumaan ne johot. Ja on siellä, mutta se vaatii silti vähän näköjään heilistä. Millä ruimeisillä minä laitan, että mä en mahuttaa? Joo, ruvataan tämä kiinni ja tsekataan miten se pelaa. No niin, olisikohan se siinä. Sitten pistetään vähän piuhoja sinne kiinni. Ja voidaan testata. Mulla on täällä taas paperille merkkasin joitakin, eli
ensinnäkin tuolla tuohon siniseen X17 sen pitää pistää 200 volttia pinni 4. Siihen on tuo terminaali 15 mittaristolta 1, 2, 3, 4. Siis kokeillaan tässä pöydällä miten tää pelaa eikä autossa. Sitten seuraavaksi mä tuohon merkannut vaan. Sitten tästä tarvitaan yksi maa tuonne. 24 on yksi maa. 26, 25, 24. Vielä yksi 200 volttia. Pinni 22. Nyt sen pitäisi herätä normaalisti yhteen. Eli että jos näitä tekee tällaisia kytkintä, kannattaa olla tosiaan tarkkana, että me oikkariin sitten. Kokeilma pistää virrat sinne. No niin, sehän siitä heräsi henkiin. Noin vähän paremmin sitten näköiselle. Sen näköinen. Mä en tiedä, näyttääkö se kuinka kameralta, mutta ainakin tässä livenä kun katsoi, niin tuo on hyvin sen näköinen. Saman värinen mitä tuo oranssi tuollakin on. Ja koitin pistää nämä mittarista valot tähän näköiselle, vaan ei ne oikein kirkkaasti näy. Mutta kumminkin se nyt taisi pelata. Nyt me voidaan hypätä tuohon tietokoneelle ja otetaan tietokoneella yhteys tuohon vehkeeseen. No niin, se on nyt pari viikkoa myöhemmin ja mulla oli vähän ongelmia saada yhteyttä Wifillä yhteyttä tähän KGS:ään. Se pelasi, mutta niin huonosti, että sillä ei ole oikein mitenkään käytettävä. Selvisi, että tässä tämä ESP-moduuli, mitä tämä KGS käyttää, niin siinä ei ole oikein minkäännäköistä antennia. Toisin kuin siinä Locker-S:ssä on ihan hyvä antenni itsessään. Niin sen takia se Wifi oikein pelannut. Niin tässä on vähän ehkä vähän ohompi näkyy E3-kotoisen mittarista, tässä nyt otin jostakin vanhasta Wifi-purkista vaan pöllin tämmöisen antennin, ja koska se liiti on käytännössä yleensä näissä Wifi-juttuissa aina sama, en muista sen liittyen mallia. Mä vaan tämän piuhan tökkä sinne levylle kiinni ja sillä selvä. Niin, nyt me saadaan tuolla tietokoneella yhteys tähän, ja mä myös samalla päivitin tuo Firmixinkin jo tähän vehkeeseen uuden. Elikkä nyt pistetään virrat päälle ja painetaan tätä nappia pohjassa täällä. Se pitäisi pistää tuo Wifi päälle sieltä. Noin, siellä näkyy IP 192.1.8.4.1. Mennään tänne tietokoneelle. Etsitään se Wifi, tuolta yhdistetään siihen. Sitten tänne Chromeen ja totta kai nyt tarvii olla Chromeen, mutta kumminkin. Nyt me saadaan yhteys tänne GaugeS:lle. Eli nyt tämä on vaan web-sivuilla mennään se IP, mitä tuolla näkyy. Ja täällä on logs. Tää on nyt tallentanut logeja, koska otetaan nyt väsännyt uudemman kerran. Nämä on ihan tämmöisiä CSV-filuja. Voidaan tässä itse näkee. Mä oon koittanut saada tuolla Ekulla pelaamaan, mutta mä koitin tätä saa pelaamaan tuolla MS-liikkuisen vakio Ekulla. Se kyllä yhdistää tähän, mutta mä saan mitään oikeastaan järkevää näköiselle. Täällä näkyy tänään lämpötilat sun muuta -3 ja 9. Ja en saa oikeastaan, se menee jotenkin tilttiin tuon vakio Ekuun, pistään simulaatiosignaali siihen. Mutta jos haluat oikeasti nähdä tää käytännössä pelaamassa, niin kattokaa se Sorekin video sieltä YouTubessa, niin näette miten tää pelaa. Tosiaan täältä voi nämä logit, jos halutaan, niin voidaan miten me saadaan tuolta download näitä logeja voi täältä mitä tämä tallentaa. Eli käytännössä aina kun pistätte auton käyntiin, niin tämä voi pistää tallentamaan logia ja sitten niitä voi vaikka puhelimella tai tietokoneella Wifillä yhdistää tähän purkkiin ja tempasta näitä logeja täältä pihalle. Täällä on config-failit. Tosiaan tähän ei nyt se, niin kuin näette se SD-kortti tuolla sisällä, niin sitä ei tarvitse käsi ottaa pois, että päästään sinne näitä logeja ja konfeja muuttamaan ja firmistä päivittämään tämä nettisalamen kautta. Ja sitten tosiaan mä nyt pistin tuohon nyt kierrosluvun ja kuormamitoille, se on ehkä tärkeimmät mitä tarvitteen näköisellä, mutta tää tuo sitten napilla vaihtaa. Täällä on erilaisia näyttötilojakin sun muuta. Täältä perissä näkee kaiken mitä Ekulta on saatavilla ja tuosta jos vaihdetaan pitempään, niin päästään tonne alempaan. Sitten voi valita mitä siellä näkyy sun muuta. Ja saa monennäköisiä näkymiä ja sitten täällä on nyt uusi versio tulossa, missä on myös sitten lisäksi tuo kiihtyysanturi, niin lokkaa totta kai sitten kiihtyysarvoja sun muuta, ja tähän pystyy GPS muuta liittämään sitten, niin saa tosi
hienosti lokattua kaikkia mahdollista, eikä tarvitse olla mitään ylimääräistä autossa, vaan pelkästään tämä lisänäyttö, joka integroituu tosi hyvin tähän vakiomittaristoon, saa periaatteessa kaikkea mitä voi kuvitella lokkavasin lokattua tällä. Mutta tämä tulee todennäköisesti käyttöön sitten mulla sen vaparin moottorin kanssa, mikä joskus tulee valmiiksi. Spoiler alert, siitä kohta tulee ehkä video uusi seuraava, vihdoin ja viimein, mutta katsotaan sitten siinä, että käytännössä toimimassa. Tämä video mä jo katsoin, että mä oon niin saatana pitkä muutenkin, että lopettaa tämä video tähän paikkaan nytten. Niin joo, tässä on muuten itse asiassa lokkerässä toiminnassa auto, jos haluatte nähdä minkä näköinen se on. Mutta tästäkin lisää tietoa Sorekin kanavalla.